kunnioitettu Helsinki Poetry Connection järjestää Rakkautta ja Anarkia-festivaalin kanssa yhteistyössä runoillan Rakkautta, anarkiaa ja runoutta. Mitä elokuva voi antaa runoille? Mennään katsomaan. Sisällentäviä lintui, joten kiinni saa. Igu asun putokset puhdasta filosofiaa. Kuka mun kehon ulkopuolella matkustaa? Lähettäisses postikortin tai askin tupakkaa. Ja ihan tiedoks vaan, musta tuntuu etten enää ees henkeä saa. Malttamattomia pysymään paikoillaan. Nyt olemme hautautuneet lumeen, vaipuneet placebo-uneen. Emme me osaa paimentaa tätä maisemaa, kaukana palaset liikkuu ja asetelma odottaa. Hetken vielä kaikki on paikoillaan, kunnes katoaa, kunnes irtoaa. Mitä elokuva merkitsee sulle runoilla? Rakkautta ja anarkiaa. En osaa ehkä kauhean hyvin erotella itseäni runoilijana ja ihmisenä sillä tavalla, että mitä eri taiteilla merkitsee mulle, mutta rakkaus on aina inspiroiva lähde ja loputon lähde ja anarkia samoin. Omistaa, alistaa, siis valistaa, laittaa pieni ihminen heti syntyessään sopivaksi koettuun muottiin, muokata, suunnata yhteiskunnalle, taloudelle sopivaksi luotsata. Ajaa autoa väärällä kaistalla, vaihtaa rattia ruoriin, maalta meriteitse ennättää ensimmäisenä lippua maahan hakata. Ja maa on tehtäinen piipuista korkea, puista matala. No mä ehkä elokuvan tekijänä ja taiteilijana ja ihmisenä yleisesti näen taiteen kiinnostavimmillaan silloin, kun siinä on jonkinlaista taiteiden välisyyttä. Ja tavallaan kaksi eri välinettä kohtaa ja on ehkä jonkinlaisessa konfliktissa jopa keskenään. Tavallaan runous siinä, missä mikä tahansa muukin taiteen muoto, niin verkkaa ehkä sellaista